What? Oh shit. Mitä sä siellä teet? Mä ees huomaa. Saakeli, mä oon vähän ankeessa paikassa tässä. Ai jaa, niinkö? Vähän se. Eli rummi täällä, morjes taas. Mä oon täällä kaveritti kanssa pelaamassa vähän tätä Conqueror's Bladea. Mitäs jos te kertoisitte itsestänne jotakin? Jännä. Hei, olen Laala, olen vittupää. Niin. Se tietää kaikki. Ja kukas toinen täällä on? God Emperor Silhouette. Ja niin. Eli siinä tuli esitykset nyt valmiina. Helvetin hieno esivaikutelma kyllä annettiin itse. Kyllä, no siis kyllä. Hei. Antaa rajalle, ei ole mitään normaalia. Jep. Mutta joo, itse on tätä nyt lähden pohjoista jalusia ampuja. Joo. Mitä aktuaalista? En ole paljon tätä pelannut, joten tää saattaa mennä miten menee. Lyöt paljon, osut viholliseen ja väistät niitten lyön. Sounds like plan. Ai sä oot toi hammastikku mie vai? Hammastikku. Eikö sillä nodatch? Aa, jaa. Nodatchi, joo. En tiedä, pitäis vaihtaa varmaan jossain välissä. Mä tykästyin näihin double swordeihin, assasiin. Joo, tää on kyllä aika, aika hidas tää nodatchi kyllä. Ne on ne joo, mutta voimakas. Vähän nopeampia. Jep. Mä otin mun punkat miehet. Laitan tähän lipulle, että mä alaan katsomaan tätä aamua. Aa, joo, tässä on vaan. Joo. Ei kun joo, me puolustetaan linnaa, okei. Okay. Täällä tulee kavereita. Ole joo! Tulee tätä niinku leveelle, vai se sopii vaan pikkuun, vai... Mitä? Mitä tapahtuu? Mulla oli ihan sekoinen. Kolkaa perkele. Minun murha. Rummi noi voi potkia F-llä tuolla tikkaa perkele. Joo, mä potkikin tossa jo vielä tossa. Noin, alas mennä. Rebuseen paiskoon vastaan niska. Tulee, pois täältä. Oikealta tulee. Lataa. Oi. Vittu missä. Aloitko se? No, taisin paskoa niitä mun balistan. Se olisi tunnattu se yksi. After me! After me! Armon. Mä hoitan tämän jalkan tai väkeen tästä meidän tieltä. Taas tulla tuolla. Oikella nyt. Jeet siinä vähän se. Unit! Assemble! Mitä tyhmiä nää on? Eikö näillä oo niinku mitään kärryä? Toi oli tommonen perus, että hevosella vaan tätä. Suoraan eteen. Ylhäällä on tilat. Ammuskelen niitä. Kuiputa ne pois. Tää on poppori. Näkee vähän. Ai! Tuli perseessä. Pyöri ympyrää. Tuputa pyllysin maahan. Anna sitä pettua. Kyllä, juuri me. Tätä mä just tarkoitin. Jähki toi vasta. Täältä vasemmalta tulee. Jep. Menneet morjestaan. Mä potkin nää tikkaat tästä. Ai saatana! Mä ei bebais. Olon se. Flankkaa pitkälle oikealle. Pitää kohta käydä lataan.
Voi voi voi. Ai ai ai. Pistetty vähän seinän kohta. Why are you hurting me? What is your problem? Fuck off! Why are you hurting me so bad? Toi kommanderi myrkytetty. Onks Arto lähellä? Tää on aika vitun low. Op! Sun! Tulee minä poitilla. Ota mä sain yhden kommanderin pois. Mun punpun miehet vaan kuolee tosta. Tässä ei mä nää johonkin hyvin tonne selustaan asetettu. Artsi. Tää olis ihan vitun loveja. Rumi ja Arto. Hurt! Halo mei! Mulla kuoli ja mun punpun miehet. Mä haen mun. Sain tapettua sen komentoja, minkä sä myrkytit. No, menestyn. Hyvä. Bang! Attack! Sinne vaan nuolta perkeltä. Nee. Kuin ne kappaa tätä meidän. Mä enpä tehdä jotakin! Mä käyn nyt pystyneen. Oh, mistä helvetistä pystytään? Lumi juokse, Lumi. Spread out and attack! Lumi juokse. Mene päätä. Get going! Hurry up! Attack! Onpa vittumainen pai. Attack! Voi hyvää tavalla. Hello, see. Härdelli. Ai perkele. Attack! Attack! Täältä tulee yksi kommander. Spread out and attack. Vää, täällä on joka puolella. Täältä muuteroita. Where are you, buddy? Oh shit. Mitä sä siellä teet? Mä en sulla ammattu noita. Kuin saakeli, mä oon vähän ankeessa paikassa tässä. Ai jaa, niinkö? Vähän se. Whoops. Mitäs? Pääsin kyllä. Pääsin päälle. Pääsin pakeneen. Ukleli kuolee meidun taas. Tulee tuolta keskellä. Älä sieltä laita sitä pikkua perseiseksi. Mutta not shit! Ja sieltä tulee. Tulee täällä keskitunnelista. Okei, porukkainen. Pitää käydä hakee uudet. Puskee tunneliin nyt niin kovasti. Hehe, if you know what I mean. Hassu juttu vielä. Kyllä. Tässä on 30 sekuntia. Mitähän meillä on siellä niinku... ...ukkeleina okei. Mitä sä Arto olit? Mä oon vieläkin mun samat jousiampuot heikkiset, jotka on ollut pitkään aikaa. Ai on vai? Voi perkele, ois pitänyt ottaa jotain lihaa. Vittu pillu, anna. Me on täällä pointilla. Mulla on jopa 3 HP-tähteä. Ne valloittavat. Auta mua! Myö sitä! Tullu komentoja! Ah, niitten pomo tuli tänne. Hyvä lahdakkaa se, kun saatana mulla kertosta noin. Jeesus. Kylläpä se oli kiukkunen mulle. Oli vielä spawnin asti mun perässä. Voisin vetäistä. Ai, kato, terve! Saanko mä jälkiliukkailen? Katsotaan mitä tästä tapahtuu. Mä tuon mun arkebuseerit sinne, niin... Mä ainakin kuolen nyt, koska mun kimpussa on kilpimies! Mistä on? Mä tuun pelata. Ai, saatana, täällä pointilla! Ai, perkele nyt!
Nyt mennään kaveri. Oh, pääsikö mä hiilaan? Pääsikö? Ei ollu en lähellä. Mä tämän muuten. Surprise, mun yksikkö on sun takassa. Eikö toi? Joo. Sillä on vähän varusteita näkyy. Mikä on mulla laittaa tähän? Ampuiskohan ne tässä? Pitäisikö mun laittaa ne tähän? Mä laitan ne tohon. No on. Ihan tyrkyllä siinä. Hei ampukaa. Oi. Näin tullaan selustaa perkele. Arto, tuutko sä auttaan tänne? Oi. Joo. Siellä on kaksi ihan vitun lovia. Yhden mä myrkytin ja... Kato, yhden mä tapoin. Kuka ne tulee sielläkin liukkaille? Mitä ihmeen? Mä yritin kauhean meidän aktivinoimaan sinne. Mä toin sulle laalaa sinne, kun sä olit tulitukitiimi. Sillä on toi yks commanderi, se hiilaa itse. Ammu sitä, niin se ei hiila. No... Peekele. Helpommin sanottu, ai, perkeys. Laala on oikein muskettia. Ei, ne on minun. Wow, irti mun jousimiehistä. Niin ne vaan ottaa pataan siellä. Joku hemmetin torka. Keskeltä tulee. Jumaa tuo mun palaksi sinne teokalle. Get in position! Ei kivalta lähtö. Yksi tulee vasemmalta ja yksi tulee... Kaikki muut tulee... Jes! Irti mun ukkeleleesta! Apua! Ah! Stop forcing me! Arto, missä sä oot? Oh, I need you! Oh, ai, mulla on kolme täällä! I need you now! Nyt sai helposti lahdattua tuolla kaikki. Nice, se on myrkytetty se. Armorit riisu. Ei tehny ees tiuppaa. Se kuoli. Allaa. Noniin muu kerää. Taas tää tästä. Va? Archerit saa. Mä tuon nää mun kilpimiehet siihen keskipottiin. Ai täällä on ihan perkeleesti kilpimiehet. Hyvä rummi! Näytä niille, mä avustan sua. Ei kun se olikin ihan... Sori. Teemme Spearmanin työkkäsimuseen katsomaan. Ahaa, nyt on selustaan! Hyvä! Jee! Jäi! Victory! Jäi! Jaas! Jäävä! Eli nätisti varmaan. Enkä ollu ees vika! Rummi oli toka! What? Arto oli kolmas ja mä olin neljäs. Miten mä olin toka? Tää oli mun ensimmäinen tappelu ihmispelaajaa vastaan. Joo, se oli toka, Arto oli kolmas ja mä olin neljäs. Joo. Tää oli oikeessa kohiissa tehty. Kyllä. Taistelut laatuun. Paitsi siinä yhdessä kohtaa, kun mä kattelin, kuinka monta punasta on sille. Tää itse tajua sille, että nyt on vähän paha paikka, joo, mä kattelen ylhäältä alas. Ai niinkö meitä? Joo, se oli kolmella puolella siellä vihollisryhmiä. Joo, mitä sä täällä tekisi? Mä olin, että rummi, mitä sä teet siellä? On vähän tiukkaa. Mä olin, että no jaa, en ihmettele. Ottakaa tehtävät valmiit vastaan ja laittakaa, jos tuli leveleitä ja sun muuta. Mä haluan tupakalle.
infoa sitten kun on ready. Joo. Mä haluun tupakan. No, niin. Vois kyllä mennä. Hey! Mutta tämä oli nytten tämmönen ensi katsaus Conqueror's Blade, eli kyllä kun katsoitte. Moi! Hei hei!